Terve, Ruisrockin väki. Joo, niin kuin tuossa kuulutuksessa sanottiin, vuonna 80 meitä ei päästetty lavalle, mutta nyt täällä ollaan ja vihoisen viimeistä kertaa. On todella hienoa muuten, että päästiin vielä Ruisrockiin soittamaan tässä viimeisen vuoden kunniaksi ja jättämään jäähyväiset Ruisrockille ja jättämään jäähyväiset Turulle ja teille, jotka ette ehkä sitten enää koskaan meitä näe. Ja ei se mitään. Meillä on 1,5 tuntia aikaa ja kauhea lista hittejä tässä soittaa. Aloitetaan sellaisella biisillä, joka kertoo meistä, eli Akun tehdas.